Tämä Jarkko saapuu tänne lavalle. Meillä on nimittäin jotain, mitä halutaan antaa Diandralle. Annetaan aplodit. Päivä kaikille, ketkä ovat saapuneet paikalle. Tosiaan nyt on... Otetaan Didille aplodit. Didi tänne lavalle kanssa. Didi tänne paras valoihin. Eli monet teistä varmasti kaikkikin ehkä jo tietää, että Diandran levy on myynyt kultaa. Ja meillä on nyt sitten Didi sulle jotain täällä. Joo, meillä on täällä jotain. Ehkä niin pieni tämä lahja, että meillä on ollut Didin kanssa silloin tehdä. Voi sanoa, että meidän ura ei ole kauhean pitkä, kun se on vasta muutaman kuukauden. Ja sitten me saadaan olla tässä tilanteessa, että susta ei ole tällainen niin kuin etabloitunut, tällainen ihan Suomen suurartisti. Tässä on paljon syksyn jäljellä ja uusia albumeita ja kaiken näköistä pitkä tulevaisuus meillä. Mutta tässä vaiheessa Universalin puolelta ilo ja kunnia antaa kultalevy oikein tällaisessa virallisessa kultaisessa muodossa. 10 000 myynnistä ja myyntiä jatkuu edelleen kovana. Aplodeja Didille! Mahuksa tänne vähän. Kerro, miltä tuntuu saada tämmönen ensimmäinen oma kultalevy? Tosi hienoa. Kiitos kaikille, jotka on käynyt levyn nappamasta. Hirveen hieno kiitos! Pitäisikö meidän päästää sut? Sä voit käydä viemässä sen vielä tonne, niin otetaan sun bändi lavalle ja vedät tänään keikan. Näytät, mistä sut on tehty. Annetaan suuret aplodit Diandralle, joka on...